No niin, ja sitten jatkuu lemmikkien metsästys, ja meillä on täällä pakkoja on todella paljon kyllä, mutta ne tulee seuraavassa videossa, avataan nämä kaikki paketit, eli koko vuoden isoin pack opening, mutta ennen sitä jatketaan Mario lemmikkien metsästystä, eli kaksi Power Up Icon Choice Packia. Olisikohan se aika pikkuhiljaa napata se lemmikki sieltä. No se selviää nytte. Eli sieltä ensimmäinen ja aloitetaan vaikka viimeisestä. Daniel Sedin. No niin. Ei ehkä se mitä halutaan, varsinkin 83. Ivan Kornoyer, oispa edes 84, mitä täältä tulisi. Vähintään 84. No niin, sieltä se. Brian Leach. Ei tarvitse sentään ihan kolme power up -kollua eikä neljää, kun laittakasi se uppaa. Sitten neljäs tästä paketista, Hälmäk Inis. Se on hyvä, kun on kuullut, että moni on ensimmäisestä power up -aikon joystickista lemmikkien, mutta samaa tuuria ei kyllä täällä näytä olevan. Ensimmäistä 84 paras. Oi voi. Ja sitten toinen power up -aikon joystick, 5 vaihtoehtoa tässäkin. Nyt voisi olla pikkuhiljaa aika, vedetään keskeltä sitten yksi auki. Brad Park. Otetaan tää eka kortti ja 86 Martin Brodeur, ei me power up -kolluja sentään. Mark Messierkin kelpaisi kyllä. Grant Fur, 85. No nyt antaa ainakin niinku hyvä overallista, mutta vielä pitäisi päästä pari ylemmäs. Että se olisi Lemieux, Wendell Clark ja viimeinen kortti on Guy Carbonneau. Oi voi, ei voi muuta sanoa. Martin Brodeur, sen tää 86. Sinne meni Brodeur jo, ja mulla pitäisi olla pari korttia valmiina jopa, ettei tarvitsisi ostella. Mun mielestä mä ostin jo tuolta yhden kortin, ja sit äskenhän me saatiin 84. Kyllä täällä on 284 odottamassa, eli sinne power up -kollu. Mulla on kolme niitä, eli pitää tehdä niitä vielä kolme, että saadaan tehtyä toi yhden 87 paketti. Jos sieltä tulisi se Messieri nytten, niin sais tehtyä sen lemion myös sitä kautta. Vähän alkaa ehkä usko loppu pikkuhiljaa. Tsemppikolluja 16 tällä hetkellä, ja mulla on vielä tuolla tulossa jonkun verran. Olisiko jopa 11, mä olin top 5 tsempissä viime viikonloppuna. Taisi olla neljäs, niin sitä tulee aika monta kollua vielä. Että saadaan tehtyä kyllä tää tästä, kun tähän menee vaan kolme nytten. Kun mulla oli noita power up -kolluja tuolla muutama valmiina. Tästä kolme näitä. Sieltä kolme power up -kollua. Ja tää on ihan koomisen näköistä, kun näähän niitä ylimääräisiä Richardseja. Mulla on neljä ylimääräistä 87 tuolla. Millä en tee mitään muuta kuin voi laittaa johonkin. Siis 87 pelaajan setti. On nähnyt, mihin mä voin käyttää näitä Maurissa. Joka on niinku ihan älytöntä. Ja sieltä 86. Billy Smith. Mutta katsotaas mitä tällä kertaa. Messierihän se kaipaisi. Ja taas on 33% mahdollisuus siihen, ja kyllähän se olisi pitänyt tulla jo oikeesti tällä hetkellä, koska tää on seitsemäs paketti. Seitsemäs 87 power up -aikon paketti. Oisko se nytte? Nytte viimein se aika. Oisko? Näytä nyt se Messieri. Oi voi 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 voi. On tää älytön, kuinka paljon pitää käyttää tätä rahaa, että saisi sen Messieri, mutta ei se vaan tule sieltä. Ja Messieriltä tarvitaan käytännössä lemiöt tällä kohtaa. Montahan noita Icon power up -aikon joyspäkkejä, kun mulla on otettu joku 7, varmaan 7-6. Jotain sinne päin. Ei edes marketissa myynnissä Messieriä, lemiöäkin on 2 milliä. Tämähän on se halvin keino saada tää, mitä mä oon tehnyt. Heikoltahan tää tuntuu näyttävän. Ja täältä ostetaan 42 tonnia, yksi. Ja toinen 46 tonnia tosta. Tehdään vielä yksi tähän videoon, jos se lemiö sieltä nyt tulisi. Eli Messieri siis. Ja täällä on yksi näköjään 85, 60 tonnia. Eli tässä säästää yhden power up
kortiniltaan vörtti tehdä 85 tässä tilanteessa. Ostaa tolla hinnalla, niin säästää yhden power up kollun siinä. Joten mä tarvitsen nytten 8 power up kollua, että mä pystyn tehdä ton uudestaan. Tsemppikolluthan tässä on mennyt kaikki. Jokuhan voi laskea, että paljon mä oon käyttänyt. Varmaan alkaa lähentele 100 tsemppikollua pikkuhiljaa, että saisi lemiön. Plus se pitää vielä upata se lemiö, siihen menee melkein 20. Paljonhan mulla oli nyt niitä 16 näköjään, eli nyt alkaa olla kyllä viimeinen hetki saada se, jos mä haluan sen täältä näin. Mutta tehdään nämä tästä sieltä power up kollut messiin ja uppaamaan niitä kortteja. Täältä näin löytyy ja sitten yksi on 87 tullut taas lisää yllättäen tänne, turha 87, mikä äsken saatiin. Hou, tällä kertaa sen tai Richardseen, mutta ei kyllä lohduta, ei sitten yhtään. Ja nyt meillä on 386 sieltä taas maagisesti ilmestynyt. Onneksi sen tässä voi tehdä tälleen. Jos ei pystyisi, niin sitten tässä ei olisi mitään järkeä, mutta ei kyllä tälläkään hetkellä oikeasti ole, koska mullahan on mennyt tähän oikeasti niin kuin resurssien puolesta enemmän rahaa kuin olisi vaan ostanut sen lemion tuolta. Kumminkin joku varmaan 80 power-up-kollua, eli siis noita tsemppikolluja. Ja nehän on yli 30 tonnia vissiin kivalle vieläkin, eli siitähän tulee pelkästään 2 milliä, plus nuo kaikki power-up-ikonit, mitä mä oon ostanut tuolta marketista päälle. Ja niitähän on sitten, kahtaan 8 paketti, niin 24 power-up-ikonia on mennyt tähän pelkästään, plus ne sit joku 80. Tai no siitähän voi nopeasti sitten 9x8, eli no. Semmonen, no 72 power up kollua suunnilleen on mennyt. Siitähän sen sai, eli 72 tsemppikollua on suunnilleen noin nopealla matikalla mennyt. Jos se messieri nyt tulisi ihan yli 72, se on niinku 7 viikon tsempit, että sä oot top 5 top 10, eli niin. Koko vuoden power up kollut oikeesti, tai noin tsemppikollut mennyt sinne, niin anna se messieri nyt. EA ei riivaa, Nino. GG:tä chattiin. Eipä lyödäkään vielä GG:tä chattiin, vaan tänne on tullut uudet tsemppikollut, niin koitetaan nyt vielä tehdä sitä 87 settiä. Katsotaan mitä tapahtuu. Nyt on power up kollut tehty ja haettu. Eli päästään tänne näin uppaamelemaan näitä, mitä mulla nyt on täällä. Eli Kofi 86, Brett Hulli 86 ja Billy Smith siitä 86. Tähän tapaan noin. Ja sitten tänne näin pamotetaan 86 jälleen kerran. Ja homman nimi on nyt se, että tämän paketin jälkeen 93% todennäköisyydellä mulla pitäisi olla jo lemiö hallussa, mutta eipä ole vielä tullut, ja 7% mahdollisuudella oikeasti on se, että ei olisi tullut, mutta katsotaan, käykö se, että 7% vai 93% tämän paketin jälkeen. Ei voi olla niin huono tuuri, ihan oikeasti. Ei voi olla. Näytä nyt se messieri. Ei arrivaa, riparissa on turri. Se tulee mukaan peliin, älä mua vastaan, EA. Ei anna takoo, EA mailatkakoo. Itkettähän se. Oi voi. No, mä pystyn yhden vielä tehdä tommosen setin tähän vielä perään, mutta sen jälkeen mä en pysty tehdä enää luultavasti yhtään enää GVC:tä, eli sitten ei auta kuin ihmetellä ja ilon lemiöitä. Kaikilla muilla on melkein lemiöä, mulla ei. Semmosta se on. Kaikki niin on kyllä tehnyt. No niin, meillä on täällä 85 Grand Fury hommattu. Ja montahan meillä on tsemppikolluja. 9 samaa pamottaa kaikki suoraan power up kolluiksi. Ja sieltä viimeinen tsemppikollukin lähtee power up kolluiksi. Ja sieltä laitetaan ne kokoelmaan. Laskin jo todennäköisyydet valmiiksi, eli todennäköisyydethän ei enää tässä kohtaa ihan hirveästi muutu, kun ne alkaa olla jo melkein maksimissaan niinku tolleen. Eli äskenhän oli 92.6 suunnilleen, niin nyt on 93.4, eli 0.8% no tämän paketin jälkeen, niin ei se enää hirveästi nouse, kun ollaan jo niin korkeissa todennäköisyyksissä, mutta ne todennäköisyydet ei ihan hirveästi ole auttanut tässä touhussa tähän mennessä, kun EA antaa kyllä kovaa koulutusta. Ja sieltä viimeinen 86. Tää on, taitaa olla viimeinen mahis oikeesti, en mä usko, että mä enää pystyn tehdä näitä enää. Ei nää resurssit, ei vaan riitä.
koineahan mulla on, mutta ei kannata alkaa käyttää niitä koineja. Koineja kyllä enää tohon. Se messieri mä ostan suoraan koineella, jos mä koinit käytän johonkin. En mä enää ala tätä tekemään uudestaan. No, katsotaan. Katsotaan mitä sieltä tulee. Kyllä EA antaa aikamoista opetusta, jos se ei oikeesti vieläkään tule. Nyt ei mennä muuten tota kautta, jos se on se ratkaiseva, että pitää mennä täältä valikon kautta. Jos se on se ratkaiseva homma. Ihan oikeesti. Kyllä sen täytyy olla messieri. Kyllä se vaan täytyy. Ei se enää voi olla. Tää on kymmenes paketti. Skippiä ja X-ää heti. Anna se messieri sieltä. EA riivaa. Ripari soturi. Se tulee mukaan peliin. Nällä mua vastaan EA. Ei anna taukoo. EA mailakkatkoo. Nyt sonnissa on oma sua EA. 5 ylimääräistä risardia ja 4 ylimääräistä hovea, eli mä oon saanut 4 hovea ja 6 risardia. Joo, GG:tä chattiin. Nyt, joo, ei, en tiedä. Miten voisi olla näin huono tuuri? Eipä loppunutkaan vieläkään video, vaan tein tämmösen ratkaisun eilen, että tuolla tuli messieri 650 tonnia ja mietin, että ei oo mitään järkeä enää ottaa uusia riskejä ton suhteen ja haluan tässä myös laskemaan sen jälkeen, että 90 Power Up Collectible meni suunnilleen ja se on 2,7 milliä ja sitten 30 niitä Power Up -aikoneita ja sekin on 1,2 milliä, eli 3,9 milliä maksoin yhteensä lemiöistä ja sanoin, että makso yhteensä 3,9 milliä, mutta on niihin messierin siitä, eli 4,55 milliä oli lopullinen hinta lemiöistä, niin kuin kaikki kortit arvoissaan, mutta edelleen untradable oli niin moni, niin se on semmoinen 1.5-1.6 ehkä johonkin siihen meni tradable kortteja, mutta marketissahan se on semmoinen 2 milliä ja olisi vähän halvemmalla kyllä saanut sen, mutta suuri osa noista oli untradable, niin ehkä mulla meni rahaa joku 1.5 milliä, että kyllä mä sen halvemmalla silti sain, mutta kun miettii, että mä käytin niitä Power Up Collectibleja ihan älyttömästi, niin en tiedä oliko vörtti oikeesti, ei todellakaan kyllä oikeesti ollut vörtti tähän kautta, mutta en tiedä mitä olisin tehnyt niillä Power Up -kolluilla tai niillä Champi -kolluilla muuten, pakkoja varmaan, mutta ainakin saatiin messiri tuolta ja nyt pystytään tehdä lemiöön. Eli viimeiset mitä 6 settiä mitä mä tein noita 87 randomeita oli täysin turhia, eli ne olisin voinut jättää tekemättä, kun mä olisin pystynyt tehdä tän setin jo silloin, mutta no, näin tällä kertaa. Eli sinne messieri ja setin pystyy tehdä näin. Ja sitten täältä 88 overall icon choice set. Ja tärkeä avata nää tälleen. Gretzky ei tällä kertaa, kyllä sekin menisi joukkueeseen, ei niinku kysymystäkään, mutta Lemieux siitä napataan tähän malliin. Mario, no pakko se olla joukkueessa, niin pakko tehdä kaikkea, että se vaan saa. Ei siinä ole niinku kahta sanaa. Sitten mulla on täälläkin valmiina jo nämä, niin pystyn laittaa suoraan tän Lemieux'n tähän ja muuttaa sen tohon parhaimpaan Lemieux'n versioon. Ja se menee varmaan inboxiin. Kyllä vain, siinä se on. Nyt pitää vaan upata se vielä. Katsotaan paljonko menee Power Up-kollia vielä tähän. Jostain ne pitää kaivaa. Ihan älytön määrä. No, jostain mä kaivan noin vielä. Mutta tämä sarja oli tässä näin. Kiitos kaikille, jotka oli mukana tässä. Ei jää kyllä riivas aikamoisesti, mutta Lemieux saatiin loppujen lopuksi ennen GVC:tä. Nyt laitetaan jengi minttiin vielä ja tulkaapa katsomaan GVC-pelejä sunnuntaina. Eikä tässä. GG:tä chattiin. Viimein.